Kaisupurilla tuli tänne ensimmäiset asukkaat ja tää paikka on just yksi ensimmäisistä, mutta tää rakennus on rakennettu 20-luvulla. Ja niin kuin tuossa erikoisessa ulkomuodosta näkyy, niin tää ei ole ihan mikä tahansa pienviljelytila, vaan tää on rakennettu matkailukäyttöön. Ja aikanaan oli tämmönen Polinkylän solmu. Solmu ja keskusalue. Täällä on yöpynyt muun muassa Mannerheimin sisar Sofia Mannerheim ja monia urheilijoita ja taiteilijoita, jotka on aikanaan ollut sitä. Isoja huomioita, että on sillä...